Hyvää iltaa, Rauma. Onko se lämmin tunnelma? Hyvä. Me aloitellaan ensin Esan kanssa kahdestaan ja sitten tulee muu bändi mukaan ja kappaleen nimi on Down to the River. So I went down to the river to pray, studied about that good old way. Rauma Blues on erittäin lämminhenkinen ja riehakas ja miten se sanoisi, aito festivaali. Mun mielestä se on tosi aito tunnelma ja jotenkin semmoinen käsin kosketeltava. Siellä on mielenkiintoisia semmosia bändejä, mitä ei nyt muuten ehkä niinku törmää Rauma Bluesista. Ja usein löytää joku uuden suosikon. Rauma Blues on yksi isoimpia suomalaisia blues-festivaaleja. Ja täällä lännessä ei oikeastaan olekaan toista ihan lähellä samantyyppistä tapahtumaa. Kyllähän Rauma Blues on niin näistä Suomen blues-festareista niin tietyllä tavalla ylivoimaisesti, niin kuin, miten mä sanoisin, tasokkain blues. Ja aika rohkeutta kyllä vaatii. Ja pidättäytyä siihen, että ne on blues-festarit. Täten haluan avata virallisesti Rauma Blues 30 V-tapahtuman. Se lähti siitä, että silloin Kalliohovin ravintoloissa ja Kimmo Toivanen järjesti Kalliohovissa tällaisia klubi-iltoja ja myöskin blues-iltoja ja ne toimi kaikkein parhaiten, eli yleisö riitti niihin tosi hyvin ja siitä Kimmo ja sitten Leinosen Seppi ja Salosen Jukka kolmikko päätti lähteä tekemään ensimmäisen Rauma Blues-tapahtuman maaliskuussa 1986. Rauma Bluesilla on tehty kohta 30 vuotta ja nyt tämän osalta niin kaikki nämä takana olevat järjestelyt, niin ne tulee niin kuin meidän kautta. Et 30 vuotta sitten kun ensimmäinen tapahtuma oli, niin se oli nimenomaan purjehduskisojen teltassa tuolla rannassa ja nyt ollaan tässä keskustassa, missä oltiin viimeksi vuonna 1999 oli Rauma Blues tässä samalla paikalla isohkossa teltassa. Festareista, joka on näin pitkään toiminut, niin ehkä ainut, joka tuo yleisölle sitä musiikkia, mitä se lupaa, eli bluesia. Me ei olla lähdetty hankkimaan mitään esimerkiksi rockibändeitä vetämään porukkaa. Et koitetaan saada tällä bluesilla se festari aina elämään. Ei tarvitse edes tuntee etukäteen näitä kaikkia esiintyjiä, eikä välttämättä yhtäkään tavallisen ihmisen, niin täältä lähtiessä voi olla aika varma siitä, että on saanut rahoille täyden vastineen ja tutustuttu ihan uusiin esiintyjiin ja vähän eri tyylilajeihin bluesin sisällä. Se on tärkeää. The board meets and we discuss music that we think would go over well here, and also some of the stuff we like at the same time. And it's a kind of a mix between different styles of blues and different places. And we come together and agree on those acts, and then I help book those artists in. And what we look for is a good time and music that's interesting and
We also look for music that's diverse and spread across the board of styles, because we want people to dance, have a good time, and come back again next year. She don't embarrass you anywhere. She got everybody. She didn't care. Hikinen ja aivan... Vastaanotto oli hyvä, sanotaan. Kyllä. Siis se oli mahtavaa olla keikalla, kun tiesi, että jengi, tai huomasi, että jengi on tullut oikeasti kuuntelemaan musaa. Nimenomaan näin ja tiedostavat tyyli suunnan. Tämä tunnelma, jos ajatellaan tänäänkin tässä näin, niin sekin osoittaa sen, että nämä ihmiset, jotka tänne tulee, niin ihan oikeasti rakastaa tätä musiikkia ja kuuntelee blues-meininkiä. Ja se tietysti johtaa siihen, että blues-bändit saa myöskin ihan upean paskan ihmiset tähän mukana. Se ei aina välttämättä ole se. Today I just finished my first gig here. I'm Roma Blues Festival, first time here. The feeling was great. I mean, so many people out there. There were so many people out there, and they received my music. And I play from the heart. I sing from the heart, and I can see the people receiving it. And even just got finished signing so many CDs and everything. And it was a guy actually came up to me with tears in his eyes, saying that it was so heartfelt. And I'm a firm believer that what comes from the heart reaches the heart. So we just experienced that today. This is a great festival. I mean, oh my God, one of the top festivals on my list, and I've been running all year long. So 2 thumbs up to the Roma Blues Festival. I think it's wonderful. I did not expect that. It's just like him right in the middle of the United States. It just, people have the feel for blues. They love it. They dig it. They sing songs with the artists. So I think it's fabulous to see quite a lot of guitar players I already talked to. They came up to me, quite a lot of fans of American blues, which is incredible. And I think that's great. This is what I represent. You don't necessarily have to be born in America to be a fan of blues, to play blues. Something got a hold on me. Oh, something got a hold on me right now, child. Yeah. Let me say it now. I got a feeling. I feel so strange. Tätä on nyt päästy harjoittelemaan se 30 kertaa suurin piirtein. Niin, kyllä tämä järjestelypuoli meillä on aika hyvin hanskassa. Meillä on pieni, tehokas organisaatio, joka nämä järjestää ja hyvät yhteistyökumppanit. Kyllä tähän täytyy lisätä, että mikä tahansa tapahtuma, niin yrityksen ja erehdyksen kautta osittain. Oppirahat on maksettu kyllä. Se hienoa seisoa täällä lavalla 30. kerran about vieraallaan. Täällä on myöskin paljon teitä, jotka ovat olleet, varmaan joku on ollut joka Roma Bluesissa ja jotkut on käynyt ehkä ensimmäistä kertaa täällä. Sykähdyttävimmän kokemuksen, mitä itsellä oli silloin 93, kun oli Southside Johnny and Asbury Jukes-niminen bändi täällä. Me oltiin tuolla Otanlahden pienessä teltassa rannalla ja siinä ne aloitti soundcheckin siinä iltapäivällä sitten jossain aikaa. Mä olin teltan ulkopuolella ja oikeastaan ensimmäisen kerran
soittajilla, sen koko soittamisen, sen soundimaailman kanssa, se jotenkin jäänyt elämään yhtenä, sen K-kohtana mulla. Mulla on oikeastaan 3 nimeä. Ensimmäinen on Snooks Eaglin, jonka hankkimisessa tehtiin aika paljon ylimääräistäkin työtä. Tai Amos Harvey, joka meidän Amerikassa toimiva agentti. Hän teki ison työn. Saatiin yksi kielteinen vastaus, että Snooks ei lähde Eurooppaan, ja Amos meni tapaamaan häntä ja hänen vaimoa henkilökohtaisesti ja kertoi meidän tapahtumasta. Ja sai tilanteen loppujen lopuksi kääntymään meidän voitoksi, eli Snooks Eagle saapui tänne ja oli aivan loistava keikka. Toinen on Solomon Burkein aivan uskomattoman hieno keikka. Ja kolmas oikeastaan sitten on näitä nuoremman polven bluesbändejä, on toi North Mississippi All Stars 2007 vuoden keikka ja ensimmäinen vierailu Rauhalla. Siitä päivästä jäi päällimmäisenä tietenkin se niin kuin mieletön fiilis mieleen, mutta myös sit se pieni yksityiskohta, tai ei mikään pienikään, vaan siellä takahuoneessa oli sellainen todella iso kuninkaan tuoli. Mä mietin, että mikä juttu toi niin kun on. Ja se oli Solomon Burkeille tuotu tämmönen tuoli, missä hän sitten istui, iso soul-mies, ja vietti aikaa sitten backstakella. Really, the sauna is what I look forward to every year. There's no music there except nature's music, but it's hard. Snooks Eaglin was one of my favorite acts that came. Solomon Burke was another. Bobby Rush was another. Irma Thomas was another. Hubert Sumlin was another. I don't know, every year it's been a really good time, and it's hard to pick just one memory. You only live once, and when you're dead, you're done. Let the good times roll. Let the good